No se, että jos palvelu ei toimi nykyisen palvelutuottajan kanssa tai sitten semmoista vastuullista palvelutuottajaa ei ole. Jos aikaa menee paljon turvajärjestelmien liittyvien ongelmien tai turhien hälytysten tai muiden selvittämiseen, niin kyllä se monesti kielii siitä, että siellä on ongelmia. Järjestelmät ei välttämättä toimi oikein tai niiden ohjelmoinnit ei vastaa enää nykypäivän tasoa. Siellä voi olla semmoisia aikaohjelmia tai puutteellisia ohituksia tai vastaavia, mitkä osaltaan sitten aiheuttaa esimerkiksi turhia hälytyskäyntejä. Ja siellä ei välttämättä ole semmoista kumppania, joka proaktiivisesti näitä ongelmatilanteita lähtisi korjaamaan. Valitsemalla vastuullisen kumppanin palvelutuottajaksi ja kartoitetaan nykytilanne, minkä jälkeen valitaan sinne toimivat palveluratkaisut ja kartoitetaan elinkaaripäivitysten ja muiden tarve. Sitä myötä luodaan tilannekuva ja myöhemmät päivitystarpeet tuleville vuosille. Kyllä se kannattaa kirjautua osoitteeseen www.accesspoint.fi ja jättää yhteydenottopyyntö sitä kautta. Meillä on vuosikymmenien kokemus turvallisuusjärjestelmien pääkäyttäjäpalveluista ja hyvin asiantunteva organisaatio. Me pystytään tuomaan asiantuntevat palveluratkaisut ja järjestelmän riippumattomasti.